Maailma on vampyyri, joka on asetettu imemään meistä veret. Näin Smashing Pumpkins-kappaleellaan, jonka otsikko kuvaa semiosuvasti tätäkin ohjelmaa. Nimittäin tämä on 23 minuuttia kuin luoti, jolla on perhosen siivet. Tervetuloa mukaan. Okei, kyynistä huomenta, päivää tai iltaa. Sote-uudistus näyttää synnyttäneen uuden kerroksen kotimaiseen rälssiin. Hyvinvointialueiden pamppujen palkat puhuttaa tänään 2/3. 15 000 euroa suoraan hanskaan kuukaudessa, plus tietenkin kokouspalkkiot päälle. Lisäksi puhutaan yliopistolaitoksen tilanteesta. Onko siellä kaikki ihan hyvin? Sitä ennen hyvinvointia sulle. Sä tiedät, että usko pyhään Jeesukseen, sehän parantaa jopa sairaan. Ottaa vuoteen ja saa kävelemään. Näin olen kuullut. Joo, ja mä en tiedä, mä oon matalamielinen kaveri, ja jostain syystä tää seuraava mua niinku huvittaa, mutta katso itse. Let that Holy Ghost language come up out of you. Go ahead. Vielä manataan pyhää henkeä. Oi jumakaan. Mun mielestä on hyvä. Onko tää Korn vai mikä tää bändi on? Mahtava tunnama. Tää muuttuu ihan suorastaan saatanalliseksi rock-keikaksi. Jos kirkossa olisi tällainen meininki, niin kyllä itsekin tulisi ehkä mentyä. Stage dive. Mosh pit siis, käyntiin. Siis kyllä. Mä en voi sille mitään, mutta toi oli mukaansa tempaavaa. Melkein yhtä kuva kuin Windows 95 julkaisu, tämä esitys, missä Palmerit ja kumppanit valkoiset miehet tanssivat siellä. Muistaaks, kun me puhuttiin tuosta Luis Rubiales-nimisestä herrasta, joka on siis Espanjan jalkapalloliiton johtaja. Muista. Hänellä oli tämä pikku pusugate, jos näin voi sanoa. Hän moiskautti menemään, kun Espanjan joukkue voitti naisten jalkapallon maailmanmestaruuden, niin aika ikävästi siinä pisti imutellen ihan varoittamatta. Se oli tähtipelaaja. Viime viikon tiistaina, kun käsittelimme tätä aihetta ja puhuttiin tästä pususta ja kaikesta muustakin skandaalin kärrysestä, mikä siinä oli siinä finaalissa ja finaalin jälkimainingeissa. Ja sitten sähän kysyit multa siinä, että uskotko, että tämä olisi mahdollisesti nyt sitten tuomassa jotain tällaista niin kuin rangaistusta kaverille. Pistetäänkö muistia, että miten se keskustelu siinä kohtaa? Otetaan sitten tästä pieni näyte viime viikolta. Ja sen kummemmin, mutta luulet, että tulee seuraamuksia. Että ei toi niinku kuulosta siltä, että toi Espanjassakaan olisi millään tavalla sopivaa käytöstä. En mä usko. Että hän saisi jollain tavalla jotain nyt sitten kurinpitotoimenpiteitä tai jotain. Olisin vielä. En mä usko. Kiitos. Tää on pientä. No niin, mä olin väärässä. No joo, kyllä se jotain pientä. Tämä Jennifer Hermosa otti sen sitten vähän pahasti. Hän ei tykännyt. Ja nyt 50 pelaajaa maajoukkueessa kieltäytyy vetävästä maajoukkueen paitaa päälle, jos Luis Rubiales saa jatkaa hommissa. Ja ymmärsin myös, että tällä kaverilla sitten paljastui, että tämä ei ollut pelkästään rajoittunut tähän kobran kielimalliseen imailuun, salamanopeaan sellaiseen, vaan tässä oli muitakin juttuja. Mennään siihen kohta, mutta tässä voisi olettaa, että Espanjan jalkapalloliitto reagoisi sillä tavalla, että kuulisi valitukset ja olisi ymmärtäväinen, mutta kutti. Niin. Tässä Espanjan kukko näyttää todellisen Espanjan laisuutensa. Nimittäin siis he uhkaavat haastaa tämän Jennifer Hermoson oikeuteen. Ja nyt mä lausuin sen viime viikolla hassusti puoliksi espanjalaisittain, koska se on Jennifer, mutta tietysti se H siinä sukunimessä on hiljainen, eli Hermoso. Eli Jennifer Hermoso. Mm. Syy oikeuteen haastamiseen on valehteleminen. Nimittäin vahvasti väittävät, että Luis Rubiales ei moiskauttanut suoraan suulle pusua, vaikka sen näki miljoonat ihmiset livenä. Tässä on nyt se klassinen kysymys, minkä NHL-miljonaari kysyy tyttöystävältään, kun jää suoraan rysänpäältä kiinni, että kulta, nyt sulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko sä uskot, mitä mä sanon, tai sit sä uskot omia silmiäsi. Ja
Tässä taas sana vastaan sana. Toisella puolella vaan niitä silminnäkijöitä on miljoonia ja sitten tämä Espanjan jalkapalloliitto. Ja siis double down, siis vettä myllyyn. Tällainenkin kuva on löytynyt tästä Jorge Vildasta, joka näyttää nappaavan tissistä kiinni yhtä joukkueen, olisiko tämä nyt sitten joku huoltotyöntekijä tai jotain muuta, mutta siis ilmeisesti tällainen ilmiö on pesiytynyt tänne espanjalaiseen jalkapalloon. Kenties hän tässä vaan hyväilee Adidaksen logoa. Onko sekin mahdollista? Siis se kenties on jonkunnäköinen yhteistyökumppani tälle jalkapalloliitolle. Tuli vaan mieleen. Onko se lieventävä asia, Harra? Todennäköisesti on. Siis FIFA on lätkäissyt 90 päivän toimitsijakielon tälle pussailijalle. Ja tässä on vielä semmoinenkin käänne, että hän on sanonut, että hän ehkä teki virheen, saattaa olla, ei tavallaan niin kuin ihan täysin ona. Ei pysty nyt vielä sanomaan, tutkimukset on sen verran aikaisessa vaiheessa. Mutta ehkä herkullisin käänne tässä kaikessa on. Rubialeksen äiti on lukittautunut nälkälakkoon kirkkoon, koska vastustaa ajojahtia, joka kohdistuu hänen poikaansa. Kyllä katolisissa maissa osataan, ja siellä perhe tulee aina ensin. Tämä on upea. Upea huomata. Hän on siis Jalkapalloliiton puheenjohtaja, tämä kaveri. Ja nyt jos FIFA asettaa hänet toimitsijakieltoon, niin ilmeisesti Espanjan liiton muu väki ei ole sitä mieltä, että PJ pitäisi potkaista. Ja nyt huom, kun me nauhoitetaan tätä, niin tämä tilanne saattaa olla muuttunut jo siinä vaiheessa, kun katsot kautta kuuntelet. No näinhän se saattaa olla, mutta selvästi se ei nyt ihan jäänyt siihen. Kehitys kehittyy. Mennäänkö sitten Keski-Suomen suuntaan? Siellä ei ole ilmeisesti puristeltu tissistä eikä moiskauteltu huulille vastoin suostumusta, mutta siellä puhuttaa nyt nämä hyvinvointialueen johtajan Jan Tolletin kuukausipalkka. Jan Tollet kuulostaa isopalkkaiselta mieheltä. Hänen palkkansa on 15 406 euroa, minkä lisäksi hänellä on sitten maksettu tuosta viime syksystä lähtien 5000 euroa kokouspalkkioina. Onko tämä paljon vai vähän? Se riippuu nyt siitä, että kuinka populistisia ja demokratian vastaisia me olemme täällä 2.3. studiossa. Aivan oikein. Täytyy sanoa, että Jan näyttää kyllä menestyjältä tuossa kuvassa, että siinä mielessä olisihan se häpeä, jos ei palkka kohtaisi imagoa. Mä en tunne herraa, mä veikkaan, että hän on ihan pätevä ja lahjakas kaveri, jolla on hyvät toveriverkostot. Ihan vaan vertailukohtana nyt. Jussi Saatana. Älä vaan aloita nyt sä hermostumista. Puolustusvoimien komentaja. Mm-hmm. Käytännössä on takuumiehenä Suomen itsenäisyydelle, niin saa 13 000 euroa kuussa. No eikö hyvinvointi ole sinulle tärkeää? Mä sanoisin, että tässä on ehkä nähtävissä, joku on palkkakuopassa tai sitten joku saa pikkasen enemmän kuin hänelle kuuluiskaan. Ja jos me ajatellaan ylipäätään tätä, me ei ole päästy edes alkuun siinä, että kun epäonnistunut tämä väkisin läpirunnottu sote, uudistus oli. Kiitos keskustapuolue. Mutta tässä on siis selvästi rakennettu nyt sellainen uusi rälssin taso, joka kyllä imaisee verorahat omiin taskuihinsa ilman, että on varsinaisesti edes selvää, että mikä kaikki heidän vastuualueensa tällä hetkellä edes kuuluu, sen takia, että systeemi on ihan vaiheessa. Hei, joku laitteli tuossa muutama viikko sitten kommentin erään jakson alle, että Heikelä on naivi kommentoimaan hallituksen tilannetta. Ja tottahan se on. Naivuutta on, mutta myös jäävyyttä on. Se on selvä. Mutta täytyy nyt sanoa sellainen juttu tässä, että jos verrataan näitä, nyt esimerkiksi puolustusvoiman komentaja, minkä määrän painetta joudut sietämään ja kantamaan ikään kuin harteillasi, tai sanotaan joku istuva ministeri, niin aika tarkkaan tulee niin kuin mikkiä jatkuvasti sun eteen ja yksi virhe, niin voit olla ulkona. Molemmat näistä on semmoisia 247 duuneja. Voi olla, että tiedätkö, pestiin sisältyy vähän kesäloman poikastakin, mutta käytännössä ei tarvitse edes olla kovinkaan suuri syy, niin pilliin puhalletaan ja sit sun pitää olla käytettävissä. En osaa sanoa, että kuinka paljon Keski-Suomen hyvinvointialueen johtajalla on aikaa pelata golfia, mutta mä veikkaan, että pikkasen enemmän kuin ministereillä tai puolustusvoimien. Jos vetää vain ysireikäisen aamulla, niin kerkee ihan hyvin. Koko settiä vetää. Ja sitten, että jos vaikka niin kuin pääministerin homma, niin eli on se niin kuin koiran hommaa, että siis ei ole päivää, milloin sä et joutuisi
tekemään jotain päätöstä, ottamaan johonkin kantaa, ja sitten kaikki on kuitenkin tavallaan jatkuvasti suurennuslasin alla, niin tällä liksalla niin luulisi sitten, että aikamoinen helvetti pitäisi palaa selässä, että tuo olisi perusteltua. Mä huomasin, että sä kutsuit just kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpoa koiraksi. Ei kun mä sanoin vaan, että se tekee koiran hommaa. Älä yritä. Niin. Tekee koiran hommaa, en mä sano, että se on koira. Minä siis olen oppinut vasemmiston parhaalta väittelyt taktiikat Twitterissä. Sinä juuri syyllistyit valtiorikokseen. Valtiorikokseen. Minulla on sananvapaus. Jollain tavalla siis, musta tuntuu siis, kun semmoisiakin juttuja on julkaistu, että näissä pesteissä voit yksityisellä sektorilla päästä tienaamaan yli 6000 euroa. Ja sitten siellä listataan niin kuin hyviä duuneja. Niin jotain tässä on tapahtunut kummallista, ja se on nimenomaan tapahtunut julkisella sektorilla, että nämä näennäiset suuret johtajat tienaa nykyään aika valtavia summia, ja ne on usein sellaisia pestejä, jotka ei ole ihan niin kuin läpivalaisun kohteena näin niin kuin päivittäisessä mediassa. Eli kaikkein näkyvimmät pestit on noudattanut palkkamalttia, jotta se 95% siitä rälssistä pystyisi nostamaan omat liksansa pilviin. Tämä on mun tulkinta. Joo, ja sitten nyt mä haluan huomauttaa. Kun katsoo, tämä julkinen sektori joutuu kilpailemaan nyt tästä niin harvinaislaatuisesta talentista, joka muuten menisi, eikö niin, yksityiselle puolelle, niin pitäähän nämä liksat olla, kato perkeleelliset, että muutenhan me saadaan jotain sutta ja sekundaa sinne. Niin tämä on niinku yleensä ollut se peruste, että minkä takia myös julkisella sektorilla pitäisi niinku dirikkojen palkat olla sitä tai tätä. Ja okei, tämä nyt vielä vedä vertoja siis Alkon pääjohtajan palkalle, joka on helvetin vaativa positio, koska siinähän pitää niin kuin lain suojamalla valtuudella niin myydä mahdollisimman vähän viinaa, mutta kuitenkin riittävästi. Joo, ja monopoliasemassa sitä viinaa on tietenkin hyvä kaupitella, jos miettii, että tarvetta on, mutta kilpailua ei nimeksikään. Jotain tuntuu käyneen, ja populisteja, kun tänään ollaan tässä ohjelmassa aivan avoimesti, niin ollaan vähän Kreikan tiellä. Siellä oli nimenomaan tyypillistä tällainen, ennen kuin troikka puuttui asiaan, että jäätiin eläkkeelle sitten 50-vuotiaana. Rauta teiltä mun mielestä 53-vuotiaana. Joo, erikoinen meininki. Ja siis, että nimenomaan julkisen sektorin palkat oli karannut pilviin. Ja aikoinaanhan tätä perusteltiin näitä, juuri näitä toimitusjohtajien palkkoja julkisella puolella tällä kilpailun tematiikalla. Vaikka aika usein julkisen sektorin johtajilla sit saattoi olla puoluekirjataskussa, joko julkisesti tai vähän epävirallisesti. No se argumentti ei sitten enää oikeastaan päde, kun mennään tuosta niinku alaspäin seuraaville tasoille, vaan tuntuu, että siellä on tapahtunut jonkin sortin palkkojen paisumista, jota on hirveän vaikea lähteä maalaisjärjellä ainakaan perustelemaan. Ja mä en tiedä, huomasit, että tuossa aiemmin tällä viikolla tuli uutinen Koneen säätiöstä. Ja Koneen säätiö nyt, joka ei varsinaisesti ole siis tietenkään julkista sektoria, niin päättänyt tukea tätä Elokapinaa. Kato. Ja heidän taideperformanssejaan ja myös sitä kadulla istumista, joka on juurikin se voima, mikä tätä yhteiskuntaa vie eteenpäin. Nimittäin mikäänhän ei auta tähän ilmastoahdistukseen niin paljon kuin siitä parkuminen. Joo, se ihanasti vähentää sitä ahdistusta. Niin, just näin. Ja ei mitään muuta kuin spiirtää kaikki ja valitetaan vaan. Sillä se paranee se tilanne. Niin tuli vaan mieleen, että nyt kun Koneen säätiö päättää antaa, niin se on mulle ihan fine. Jos ne haluaa antaa Elokapinalle fyrkkaa, niin se on tavallaan niin kuin heidän asiansa. He eivät vähän saa marista siitäkin. Saa, ja voi olla jotain mieltä, mutta se on mun mielestä niinku kuitenkin niinku pienempi juttu, vaikka niinku erikoisperse kohde onkin noin niinku yhteiskunnan toimivuuden kannalta, niin mä oon silti tälleen libbarina sitä mieltä, että sinne vaan jos maistuu. Sen sijaan nämä julkiset rahat, niin se onkin sitten temppu erikseen. Onko mä kertonut sitä, kun mä luin sen kirjan woke-kapitalismista joskus tuossa viime vuonna, ja siellä oli semmoinen esimerkki Goldman Sachsista, jotka kerran vuodessa lähtivät työporukan kanssa sitten istuttamaan puita köyhien ihmisten asuinalueelle. Ei, tämä on hauska harrastus. Kirjoittaja oli tämmöinen niin kuin juniori tässä organisaatiossa, ja meni sitten sovittuna aikana paikalle, ei siellä ketään muita tainnut olla vielä. Kaikki sitten tuli paikalle tipoitellen, ja hän ihmetteli, että miksei yhtään puuta istuteta. Niin vanhemmat kollegat totesivat, että lähdetään dokaan.
Ja siinä kohtaa oli sitten otettu valokuva, missä sanottiin, että Goldman Sachs istutti puita. Ja varmaan siellä joku sitten kaupungin duunari kävi ne puut istuttamassa, mutta siinä ei ollut tarkoituskaan tehdä hyvää, vaan näyttää siltä, että tehdään hyvää. Mm. Vähän sellainen fiilis tulee näistä aika isoa liikevaihtoa tekevistä korporaatioista, jotka sitten mielellään kiillottavat kilpeään tällaisella viherpesulla esimerkiksi ohjaamalla huomion siihen, että he tukevat Elokapinan kaltaista nuorista, idealisteista koostuvaa porukkaa. Joo, ja siis Kone Oy ja Koneen säätiö, niin lähde mitään tekemistä toistensa kanssa, täysin erilaisia instansseja, sä ymmärrät, että ei kai tässä nyt niin kuin Koneen yrityksen kilpeä kukaan yritä kilottaa. Nyt hypätään hetkeksi vihapuheen maailmaan. Mulla pisti silmään siis Suomen Kuvalehdestä juttu, missä tätä Saresmaata, joka on siis tutkinut muistaakseni eduskunnan toimeksiannosta tai edellisen hallituksen toimeksiannosta vihapuhetta verkossa ja löysi sitä sitten yllin kyllin. Joo. Ja se oli kaikki äärioikeistolaista vihapuhetta. Hän ei löytänyt sellaista vasemmistolaista vihaa oikeastaan laisinkaan. No, sitä ei ole, kun sehän perustuu kaikki vaan rauhaan ja rakastamiseen. Jotkut meistä ovat ehkä saaneet kokea osansa siitä, mutta hän tässä Suomen Kuvalehdessä sanoi jotain, mikä on mun mielestä niin kuin erikoista. Luen tästä artikkelista. Saresma sanoo, ettei edes yritä määritellä maalittamista tyhjentävästi. Hänen mukaansa vaatimus määritellä asioita tarkasti on äärioikeiston käyttämä toimintatapa. Joo. Ja itse sanoisin, että se on ehkä myös äärioikeista, mutta myös tieteen tapa toimia. Niin, siis mä oon ymmärtänyt jotenkin, että tieteessä, siis siinä tieteessä, mikä haluaa olla niin kuin eksaktia tiedettä, niin kuin vaikka luonnontieteet, niin jotta jotain pystyttäisiin mittaamaan, niin sitten se pitäisi pystyä niin kuin määrittelemään myös. Ei me voida käydä keskustelua mistään ilmiöstä, jossa me määritellä käsitteitä. Mm-hmm. Sanoisin, että se on joko laiskuutta, jos käsitteitä ei pystytä määrittelemään. Käsitteiden määrittely on itse asiassa akateemisen työn ytimessä silloin, kun me ollaan yhteiskuntatieteellisellä puolella raja-aita. Mutta jos ei sitä haluta tehdä, niin se on joko laiskuutta, tai sitten tulee vähän semmoinen ajatus, että voisiko siinä olla sellainen kyyninenkin tarkoitus. Eli niin kauan kuin määrittelyvalta pysyy tietyillä tahoilla, he voivat kutsua mitä tahansa toimintaa maalittamiseksi tai vihapuheeksi, sikäli kun sitä ei määritellä tarpeeksi tarkasti. Tässä on olennaista havaita, että se määrittelyvalta jakautuu asymmetrisesti, epätasa-arvoisesti. Eli esimerkiksi kun puhutaan näistä yhteiskunnallisista keskusteluista, joihin tutkijat mielellään ottaa osaa, niin se määrittelyvalta tuntuisi olevan vasemmalla laidalla aika pitkälti. Oikeastaan lähinnä siinä sitten joutuu reagoimaan. Ja siinäkin. Ainoastaan subjektiivinen käsitys jostain riittää. Eli jos jostain ihmisestä tuntuu siltä, että tilanne oli uhkaava tai tuo oli uhkaavasti sanottu tai koen, että minulla jotain, Se mikroaggressiokin on tunne toisessa ihmisessä, ei siis välttämättä ele, koska sitä elettä ei voida paikantaa, niin se täytyy perustua siihen tunteeseen. Ja rasismikeskustelussa tähän intersektionaaliseen määrittelytapaan ollaan törmätty, missä sanotaan, että rasismi on se, mikä tuntuu rasismilta. Niin ehkä se sama koskee nyt sitten maalittamista ja vihapuhetta, mutta mä näen tässä kyllä niin kuin poliittisen aktivismin mentävän aukon tässä tutkimustyössä. Ja senpä vuoksi esitän kysymyksen, että onko yliopistolla kaikki ihan hyvin? No, vastaus ehkä tuohon tulee tässä toimittajan rivien välistä, kenties siinä. Mutta kyllä tuossa on jotain sellaista perinteisen, siis tällaisen pahan suovan narsistin tyyppistä työkalua. Eli nythän niin, jos puhutaan erikseen tällaisista medianarsisteista, jotka molemmat tässä pöydän ääressä esimerkiksi edustetaan sitä, eli tämmöinen niin kuin ylenpalttisen huomion tarve ja minä tyyppinen lähestyminen, sehän on niin kuin yksi asia. Mutta sitten however, kokonaan toinen juttu on tällainen niin kuin astetta vakavampi asia, missä pyritään niin kuin manipuloimaan ihmisiä sillä tavalla, että niitä vedetään vuorotellen lähemmäksi, työnnetään loitommaksi ja vedetään lähemmäksi. Ja siihen kuuluu tämmöinen niin kuin kaiken subjektiivisuuden ja kokemuksen säilyttäminen itsellään vähän niin kuin sen mukaan, mikä on kulloinkin hyödyksi. Se on totta. Kaasuvalottaminen ei toimi, jos se vastapuoli on based, jos on selkeätä, että mitä käsitteet tarkoittaa. Joo. Eli se voi nähdä myös semmoisena niin kuin valtataktiikkana, mikä tekee siitä itse asiassa ehkä hiukan kyynisen kuulosta. Voitaisiin vähän populistisesti loppuun vielä ottaa hatsit tästä keskustelusta, mitä Twitterissä on käyty näistä Suomen Akatemian myöntämistä rahoituksista ennen tutkimuksille. Sitä.
ennen sitä, niin saanko nopeasti vaivata sua? Kun mä olin tekemisissä viime viikolla niin yhden akateemikon kanssa, joka ties kertoa, että yliopistolla on nyt tullut tähän safe spaceen, eli tähän turvallisen tilan käsitteeseen, missä ei siis suvaita minkään näköistä niin kuin vihjailua minkään suuntaan tai kellään ei saa tulla uhkaava fiilis siellä. Niin kun yliopistollakin on herätty siihen, että siinä on tavallaan tiettyjä problematiikkaa, että jos me pystytään puhumaan suoraan asioista, niin sitten on syytä olla jotain vähemmän turvallisia tiloja kuitenkin niin, että niissä tietty turvallisuus säilyy. Kuulostaa järkevältä, joo. Joo, niin siellä on kuulemma tällaisia, ja nämä on kuulemma ihan englanniksi voimassa. Ensimmäinen on space of acceptable risk. Eli et voidaan ottaa tällainen niin kuin hyväksytty riski keskustelussa. Okei. Joo. Ja sitten on toinen tällainen kuin non-triggering space cannot be guaranteed. Eli saattaa tulla triggeröivää matskua. Kyllä. Kuten oikeistolaisia näkemyksiä talouspolitiikasta. Ja nyt sitten, mä en tiedä, ilmeisesti tässä on niin, että joudutaan lopettamaan yksi palaveri ja siirtymään toiseen tilaan, jotta voidaan sanoa joku tietty argumentti. Ehkä välissä suostumus allekirjoitettu. Kyllä, jos se kuuluu tähän non-triggering space cannot be guaranteed. Ihan vaan tällaiset terveiset. Tässä nopeasti, nämä oli uusia juttuja. Todella mulla. Ihanaa siis, että tämäkin asia kehittyy. Ei väliä, minkälainen hallitus nämä asiat etenee. Sä tiedät, että jos sä arvostelet tapaa, millä Suomessa rahoitetaan tiedettä, niin sä vastustat demokratiaa ja saatat syyllistyä maalittamiseen. Sä oot kaiken kulttuurivihaa ja vähintään ja myös tieteen. Senkin uhalla nyt on pakko nostaa tämä vaan esimerkkinä siitä tavasta, millä maailma toimii. Siis tämmöinen hankkeen julkinen kuvaus on, kun globaaleissa politiikkasuosituksissa kiinnitetään huomiota kulttuuriperinteen kestävyyteen ja naisten osallisuuteen julkisessa elämässä, mutta tutkimusta ei ole siitä, miten keskenään ristiriitaisista tavoitteista musiikkikulttuurissa neuvotellaan. Sukupuolinen epätasa-arvo on räikeä Nepalissa, jossa rituaalit ja festivaalit ilmentävät patriarkaalista käytäntöä jaadi. Tämä on taideyliopiston tutkimusaihe transitiopolkuja naisten osallisuuteen Nepalin muuttuvassa musiikkikulttuurissa. Sille on myönnetty Suomen Akatemian toimesta kuulee yli 500 000. 594K. No, mutta kyllähän siinä sitten varmaan saadaan tutkimustuloksia, jotka hyödyttävät Suomen kilpailukykyä ja näin ollen saavat yhteisen pullataikinan kohoamaan. Eli tässä ei ole kyse yhdestä tutkimuksesta. Se ei ole niin kuin tarkoitus nostaa tikunokkaa jotain. Kuka tiesi, täällä on jotain relevanssia, vaan nyt puhutaan suuremmasta ilmiöstä, johon liittyy se, että meillä on yhteiskuntatutkijoita, jotka ei enää halua määritellä käsitteitä. Ja tuntuu, että aika paljon resursseja käytetään tällaisiin juttuihin. Toi yli 500 000 on juuri niin iso summa kuin se maalaisjärjellä kuulostaa. Ja samaan aikaan ongelmia toteuttaa yhteiskunnan perustoimintoja ja me eletään velaksi, vaikka oikeistohallitus, niin velkaa otetaan ilman takaraivoa, niin on syytä kysyä, että onko tämä ihan ajan tasalla tämä tilanne ja onko tämän annettu lipsua liian pitkälle tämän yliopiston luisun? Ja tässäkin Heidi, kuka ikinä olikaan, joka on saanut tämän summan omaan tutkimukseensa ja sille ryhmälle, niin hate the game, not the player. Eli kysymyshän ei ole siitä, että Heidi olisi jotenkin dorka. Hän todennäköisesti heittelee yläfemmoja, että jes, vihdoinkin saatiin tähän meidän juttu. Että eihän tässä ole kyse siitä, että me haluttaisiin Heidiä nyt jotenkin tässä taivastella. Ikävää populismia nyt oli tämä. Eihän tästä asiasta tällä tavalla kriittisesti tule keskustella, koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.